Missä me ollaan? Me ollaan kyllä meskessä. Eikä, ei vaan olla. 190 Daytona. PV on ainoa hieno mapa tässä. Joo. Onks muut ihan paskaa? Joo, ei niin. Onko mankimessut? Onko? Joo. Mangit pois. Ainoa hieno manki on tossa. Joo, ja toi PV on kyllä hienoa näistä kaikista, mitä mä oon nyt nähnyt. Hei, mennään kattoo noin tuolla. En oo nähty kuin nää vapaat. Ei, kun on Marimekko manki. Ei, toi PV, missä liekki. Missä? Hei, mennäänpä kattoo toi Marimekko manki. No niin. Käydään kattoo tää. Hotellari ainoa millä vois ajaa. Ei siis tällä pojalla kun siis tuolla vankilla. Mitkä mietteet? Onko hieno? On toi aika vittu puolella. Kato noit vitun vanneita. Ai vittu kato. Ai nyt pitää kyllä ottaa filmi hetkessä pois. Evert. Mietteet. Onko hieno? Kato on muuten kiiltävät sun motot. Pelkkää plussaa. Se toi Eetun vanha. Ei oo Bud. Ootapas. Lari! Arvostel. Evert! No vittu! On hieno. Okko arvostelee. Onhan se hieno. Mun underipleksi pitäis olla, mut se oli vähän pieni. Tuossa on lippiksestä kyllä plussa. Totta. Niin. Siellä on vanteet. On vähän vanteet kyllä kesken. On toi vähän musiikkaa. No noin tollain. On hienot tarrat. Ihan ok. Toi paska päässä. Niinpä. Tuossa pitäis olla muu underi. On Porono. Hymppi. Tarvostele sitä Temmi. Mitä? Niin. Siis tämähän on ihan vitu hieno. Ai ihan paska. Ei, mitä vittua? Tää on vitu hieno. Mä tykkään näistä vanteista. Niin, ihan vitu hienosti rakennettu. Sitten on vitu hienosti kiilotettu kaikkea. Orjatyövoimalla. Kato nyt. Niin, noustaan. Kyllä kiiltää. Kyllä. Kromirunko, pelkkää. Niin on. Sitten se on temmi. Ja vetää. Niin, Ja se on temmi. Niin on. Durex pitää olla. Mut ei oo persut. Niin paljon me annetaan tälle arvostukselle? Se on ainakin 11 ja 10. No ei riitä, pitää ainakin 11 plus. Niin. Nää vanteet onhan vittu hieno. Niin on. Vähän ehkä kyllä paskaa, mutta ei sitä huono. Niin. Sitten on tää Yytsä. Nyt Ytsille vielä. Aito valkotilta Yytsille. Niin veikan. Niin. No tää vitu hieno. Ehkä tää tarroja vähän aipaita. Niin. Mutta onhan sit ilman tarroikin vitu hieno. Vittu minkä kanssa kaatuttaa. Jos humpussuojat on vitu hieno. Ne on nyrkin kokoista. Tai noin vitu keula Forspringit. Niin on. Ja penkipäänne on rullalla. Niin. Leo arvostelee aito valkokilpi Yytsätä. Joo, ihan pirun jänkkä. Oh. Ja jatketaanpa nyt seuraavaa. Paskaa. Tää on vittu hieno. Joo, tässä on tämmönen vähän erikoisen polle. Ihan vittu hienot vanteet. Vanteet on ihan saatana hienot. Ja omistaja kuuntelee vieressä. Joo, pakko arvostaa, että on tehnyt vähän erilaisia kuin kaikilla muilla. No vanteet. Noi vanteet kruunaa kaiken. Eiks tässä ollut suora putki? No niin, hei käydään, no niin. Nyt käydään se on suora ränni. Follow me. No niin, täällä me näemme tämmösen hienon kromisen. Mennäpä mä tänne toiselle puolelle. Joo, on kuule. No on perkele. On perkele. Kyllä vetää. Joo. Mitä tähän on tehty? Tähän on maalattu tästä näin valkoiseksi ja... Ihan maalattu, ei oo teepattu. Joo, maalattu. Oh! Siitä vielä plussapisteitä niin. kun maalattu. Joo. Sitten on nyt vähän jotain ikkunaa tummennettu ja sitten ullastarraa on siellä. Sitten on takulastarraa ja siellä on peiterit ja sitten just nää vanteet laiteltu. Sitten on tehty itse toi putki tohon noin ja... Ihan kässän tunnilla väsätty. Kaverin kanssa tehtiin. Olisiko sisustosta vähän? Onko sisälle tehty mitään? Ei, siellä ei nyt ihan hirveesti. Siellä on vähän mattoa tehty ja kajarikoteloa itse. Ei siellä semmoista suurempaa. Mutta on kliinisti väriä. Niin ovi auki, niin pääsee YouTube-videoon. No niin. No voitto, joo, no niin, kiitos. Kiitos. Tämmönen sopis kyllä tähän, tää on aika jäykkä, mutta... Ois pirun jäkkä. Ois ota laitaakin hienompaa. No niin. Tässä Tää on vähän kliinausta. Vähän on liikaa. Vittu mitä pienistä. Mattoa siellä. Kuuluu asiaa. On hieno. Voi pistää virtoa, niin täällä vähän.
Ja hytissä valot. No, Oi. Siinä on vähän nuppia vaihdeltua. On modattu. On hieno. On erikoinen. On tehty Jos vähän se olisi erilaista. yleisöäänestä, niin voispa äänestääkin. Kun ei oo. Ei oo. Joku soittaa. Kyllä nämä vanteet on Joku ei soittaa. Oo. Nyt mä yritän ottaa Larin. Vähän on lakkavikaa tällä hetkellä, mutta jos Amerikan kanssa hakee ja pääsee, niin olisiko ne sit siellä ihan mintiset? Todellakin. Paljon kulunut rahaa tähän. Vitusti ja liikaa. Liikaa. Liian monta numeroa. Me lähdetään nyt jatkamaan tästä näin, niin on hieno. On hieno peli. Kiitos. Noniin. Suorapuheinen arvostelu. Hyi saatana. Onks nää ne MP-messut? Häh? Onko? No nää ne MP-messut. Lari, onks nää ne? Onks nää ne MP-messut? Joo. Onko? Milloin mennään ajaa tonne? Vittu kun täällä voit zoomaa. Turn your magic on with me, she'd say everything you want to dream away. We are legends every day. That's what she told me. Turn your magic on to me, she'd say everything you want to dream away. Under this pressure, under this weight. We are diamonds, and I feel my heart beating. I feel my heart underneath my skin. I feel my heart beating. You make me feel like I'm alive again. Said I can't go on, not in this way. I'm a dream that died by light of day. Gonna hold up half the sky and say, only I own it. And I feel my heart beating. I feel my heart underneath my skin. Oh, I can feel my heart beating. 'Cause you make me feel like I'm alive again. Thank you for watching the video. Mitä muuta? No vittu, Like näkää and munaa kaikki. Like and subscribe. Like and subscribe. Eiku...